Jos etsit semmoista todella tujua peitevoidetta, tiedätkö, että haluat oikein tujun, vähän semmoisen jopa kuivattavan, niin tää uusi Lifter Gloss, ei kun mikä tää on, Lifter, tämmönen Maybellinen, niin tämä on juuri sellainen, siis kattokaapas. Noin, ja tää on siis tuju. Tää myös siis kuivattaa. Et mä en itse käytä tätä vaikka suoraan niinku silmien alla, että mä käytän tätä enemmänkin siis niinku täällä. Koska mä haluan niinku valoa saada just tänne silmäkulmiin. No ja siinäpä onpa hienon näköinen. Ei vaan niinku mä näytän. Tavallaan, että sitä valoa on niinku täällä ja sitten mä laitan muutoainetta tänne, mutta tällaisena vain pikku vinkkisenä tämmönen.